No niin, tervetuloa uuteen videoon. Jälleen kerran ollaan täällä Kempeleessä Chippigolfin simulaattoritiloissa ja saatiin kanavalta jo ennestään tuttu Pro Pakose Sonja mukaan tänne. Kiitos kun tulit. Ja kesä lähestyy kovaa vauhtia ja lähdetään kehittämään vähän meidän peliä tässä, niin otetaan tällainen vetketreeni tähän ja sitten pelataan muutamat skabaat ja katsotaan, että kenellä on pehmeimmät kädet tästä porukasta. Niin Sonja kertoo siitä vähän lisää tässä. Jes, eli käydään Jope näin läpi vähän sulle eri backswingin mittoja, eli käydään 3 eri niin kun, mittaa läpi. Ja sitten kun sä teet nämä kaikilla vetseillä tai kaikilla mailoilla, niin sulle tulee aika paljon eri mittaisia lyöntejä sitten varastoon. Eli pituuskontrollia lähdetään vähän katsoa, että miten se pelittää vähän siihen ajatusta. Niin. Kyllä, sehän vaan passaa, että varsinkin nyt talven aikana, kun on muuttanut omaa lyöntiä, niin just puhuttiin tässä ennen videoa, että on oma lyönti muuttunut sen verran, että nuo lyhyemmät vajaat matkat on niin hakusessa, niin ihan hyvä saada tähän tämmönen pikku tsekki ennen kautta, että voitetaan sitten tuo kameran takana oleva seppä kaikissa meidän koitoksissa. Mutta ei mitään, lähdetään kattoon ja tuosta nähdään lukemia ja selitellään vähän sitten lisää tässä, kun video etenee, niin miten lähdetään näitä rakentamaan. Jes, näin tehdään. Millä mailoilla? Varmaan 5-6 vai? No mikä sulla on niin nostavi? Mulla on 5-6 ja 5-2. No niin. Ota se 5-6 nyt tähän ja Jes. Elikkä me juteltiinkin tuossa vähän etukäteen, että minkälaista on tai miten aattelee sitä vajaalyönnin lyömistä, koska sitähän tarvii jokainen siellä kentällä. Ja sitten jos ajattelee, että varsinkin sitten jos peli alkaa olemaan sillä tasolla, että halutaan niinku birdejä tehdä, niin kyllähän myös tärkeää, että sit kun me ollaan niinku vetsin matkassa alle 100 metriä, niin päästä siihen niinku lipun lähelle, niin päästään sitten puttaa birdejä sisään. Eli se pituuskontrolli on aika semmoinen oleellinen asia. Ja käydään nyt ensin läpi, että miten sä saat niinku kiinni, miten sä voit hallita sitä mittaa, niin käydään tosiaan ne 3 eri backswingin mittaa. Ja nyt meillä on ihan hyvä, kun täällä on meillä peili, niin sit kun sä teet tässä tätä treeniä, niin sä pystyt vähän niinku ensin makustelemaan tuolta peilistä, että mikä se mitta on. Eli sulla on nyt 5-6 mailana, eikö niin? Eli sun nostavin maila. Ja käydään tosiaan backswingi, käydään ensin niin, että vasen käsivarsi, nyt kun me pelataan molemmat oikealta, vasen käsivarsi osoittaisi tuonne niin kello 8 kohti. Eli tämän mittaista backswingia lähdettäisiin nyt hakemaan. Eli sä teet ensin vaan sitä, että sä voit ensin vaikka katsoa peilistä vähän, että tuo on se fiilis, mihin saadaan kello 8. Ja sitten lähdetään hakemaan sitä lyöntiä. Ja tee ensin ihan vaan niinku fiilistele, että pyrit hakemaan joka kerta nyt sen saman mittaisen backswingin. Ja mä tuun vähän siihen eteen kattoon, niin mä annan sulle palautetta, että aika monesti se on niin, että me luullaan, että okei, se on 8 ja sitten se onkin 9, niin mä tuun vähän tarkkailemaan sitä, että se pysyy siinä. Joo. Eikö se ole aika lailla? Joo, se näyttäisi hyvältä. Ja nyt kun mietitään, että me lyödään niin kuin vajaata, niin sitten se myös voi olla vajaa tuonne toiseen suuntaan se. Joo. Se, että ei tarvitse viiä ihan just. Joo, se näyttää nyt hyvältä, että menee siihen kasiin, mutta sitten lähdetään kohta katsoa, jos tuntuu siltä, että on niin kuin hyvä, niin sitten lähdet vetämään pallon kanssa. Ja jos tätä ajattelee, että jos haluaisi niin kun tsekata ne omat mitat, niin se voisi olla esimerkiksi, että sä löysit 10 palloa niin, että sä pyrkisit koko ajan tekemään samalla rytmillä, koko ajan siihen kello 8, se vasen käsivarsi. Ja kun on 10 lyöty, niin sä otat sieltä 2 parasta, 2 huonointa poissa, eli jää 6 lyöntiä ja niiden keskiarvomitta. Niin sit saataisiin aika hyvä, niin kun tiettäisi, että paljon se sulla menee sillä
ensimmäisellä swingillä. Kyllä. No otetaan tässä, ruvetaan lyömään tuolla ajatuksella, että ja mahdollisimman silleen, että saataisiin niinku tasalaatuista suorittamista. Yes. Ja mä katselen tässä vähän palautetta samalla. Ja sitten ei välttämättä liikaa alussa lähteä katsomaan sitä mittaa ja yrittää siihen mittaan, vaan pyrit nyt pitämään sen saman rytmin ja sen saman backswingin mitaan. Keskityt siihen. Onko ne tuntunut nyt siltä, että ne on siinä kellokasissa? Joo, kyllä mulla silleen niinku, mulla ehkä itsellä on enemmän tuossa semmoinen ajatus, että mä saan mailan niinku, se on niinku vaakasuorassa. Silloin mulla tulee se ajatus siinä. Että... Ja nämäkinhän on niinku, että jokaisella voi olla vähän se oma, mitä kautta lähtee hakemaan. Joku saattaa enemmän just mailan kautta ajatella, osa sen käden kautta, mutta hyvä olla joku, mihin niinku tarttua. Kyllä. Onko että tulee niinku miettii sitä kohtaa, milloin niinku tuntuu kropassa, että nyt ollaan niinku siellä tavallaan sen backswingin päässä, että pitäisi lähteä jo, niin osa on tommosia terävämpiä nykäisyjä ja osa on tommosia pehmeämpiä. Mutta pitäisi ehkä lähteä sillä ajatuksella, että tai niinku tuo veto, minkä äsken löin tossa, niin tuo tuntui niinku hyvältä, että sillä fiiliksellä pitäisi, että kuitenkin suht terävästi lähteä sieltä tulemaan. Joo. Ja tässäkin on just se, että se löytää niinku itselle sen sopivan rytmin, että et osahan niinku tykkää vähän pehmeämmästä ja osa on ehkä vähän niinku terävämpiä niin, että se olisi se oma. Ja tässä tosiaan, että jos tätä tekee vaikka yksin, niin sittenhän voisi olla hyvä olla vaikka vähän videolla niin katsoa sitä, että onko se oikeasti ne kello 8 ne kädet, mutta niin nyt kun mä katson, niin sullahan menee tosi hyvin niin koko ajan se liike on samanlainen, rytmitys saattaa vähän vaihella, mutta koko ajan olisi se backswingin mitta samanlainen. Joo. Että toki jos niinku, vaikka sulla olisi tuo kello 8, mutta jos se rytmi on erilainen, niin eihän se sitten ole tietenkään saman mittainen. Eli että toki se pitää löytää just se, että mikä on se oma luontainen rytmi. Ja sittenhän voi olla toki se, että sit kun on vaikka kisatilanne tai pelitilanne, niin saattaa vähän muuttua se rytmiikka, niin tärkeää olisi löytää semmoinen, mitä pystyisi toteuttaa. Näinpä. Okei, veäs vielä se 1. Yes. Eli aina katsottaisiin sitä, että mikä se carry nyt siellä on. Ja sitten jos me ajatellaan, jos tuosta otettaisiin vaikka ne 10 ekaa vetoa ja sieltä otettaisiin sitten ne, onko nuo 2 pisintä ja sitten 2 lyhintä, tuo 2 kolmonen ja 2 kutonen. Et siellä aika lailla niin kuin 30. Suurin piirtein. 30 nyt tuli se niin kuin ilmassa, mikä sulla on toki sitten just, että minkälaiset greenit on tai näin, että minkä verran rullii, mutta tärkeää olisi tietää, että kuinka paljon meillä lentää ilmassa se pallo. Mutta nyt tuolla 5-6, tuolla käsikasissa, niin olisi se 30 suunnilleen se. Kyllä. Tokihan me voitaisiin tästä nyt laskea ihan tarkka, mutta tehdään tämmöinen arvio 30 suunnilleen, jos se. Okei, eli sitten seuraava. Nollataan sitten. Voidaan sitten nollata. Joo. Helpommin. Eli seuraava olisi sitten, äsken meillä siihen 8, niin nyt me haettaisiin se backswingi tonne niin, että se vasen käsi on tuolla vaakatasossa, eli kello 9. Muuten ihan sama homma. Sä voit pari kertaa hakea se, että okei, mikä se olisi tuohon kello 9. Ja sitten lähtee hakemaan sieltä swingia. Kyllä. Okei, eli ensin sä voit taas, nyt on tää toinen swingi, niin tsekkailet vähän, että just
Ja sitten ehkä vielä semmoinen, millä sitä saa niin kun kaikista parhaiten sitä kontrollia, niin olisi siihen vetsiin, jos me ajatellaan, että se tulisi mahdollisimman paljon sieltä vartalosta se kierto. Että se ei ole se, että me viiään vaan kädet, koska kädet on kuitenkin, että joku kerta ne on vähän nopeammat, joku kerta vähän hitaammat, niin pyrit hakemaan sitä liikettä myös sieltä just, että se rintakehä kääntyy siinä. Kyllä. Lähdetäänpä kokeilemaan. Joo, tosi hyvin tulee nyt siihen kello 9 se vasen käsi. Mutta jos tämmöisiä ei ole koskaan tehnyt, niin kyllähän se voi olla, että se vaatii vähän aikaa, että löytää sen, että mikä se oikeasti nyt on se vaakataso siellä kädessä. Että... Kyllä. Aika usein hyvin tiedän sen mun käriin, mutta kun mä en saa noilla vajalla lyönneillä sitten spiniä siihen, että mä saisin niinku sen puremaan sitten siihen. Että... Mä voisin ehkä sanoa, että tämä liittyy nyt molempiin teihin, koska on nähnyt teidän molempien vetsipeliin, niin se liittyy myös vähän ehkä tuohon tekniseen. Te molemmat pelaatte aika takaa sitä palloa. Se alkuasento on vähän siellä takana, jolloin siellä tulee sitä sivuttaisliukumaa. Ja se vaikuttaa myös sinne osumaan ja miten sä tuut siihen palloon. Että se olisi vähän enemmän, jos me nyt oltaisiin oppitunnilla, jos me haluttaisiin vielä siihen vetsiin vähän niin kuin tarkkuutta, niin mä haluaisin, että se olisi vähän enemmän siellä vasemman jalan päällä. Nyt siellä tulee vähän tätä ja sitten tulee näin niin kuin liukumista, jolloin se sitten vaikuttaa taas siihen, että miten me tullaan aina sinne palloon ja miten me saadaan ehkä pelattua sillä lavalla. Kyllä. Niin se voisi olla semmoinen, mihin kiinnittää huomiota, että siellä vähän tulee nyt sitä sivuttaista. Mutta se on toinen aihe se. Kyllä. Okei. No nyt on 11 vetoa kello 9 lyötynä ja kun laskee suurin piirtein tuolta keskiarvoa kattoo, niin eikö se ole tuolla 5-5 pinnassa suurin piirtein? Niin, 5-5 pinnassa, jos ajattelet siellä pari ekaa, niin se voi olla, että siellä rytmiikassa on ollut sitten vähän, koska pallo on lentynyt aika selkeästi pitemmälle. Mutta sitten jos me otetaan tuolta niitä huonompia ja parhaimpia pois, niin 5, mä sanoisin, että se on se 5-5. Että Kyllä. Elikkä nyt se eka oli se Kolokitää ja nyt 5-5. Tiedettäisiin nyt tuolla 5-6 nuo 2 mittaa. Ja sitten kolmantena vajaana lyöntinä. Ja jos näitä ei ole tosiaan koskaan tehnyt tai ei ole niinku mitään käsitystä, niin ehkä ei kannata näitä kaikkia 3 ottaa, vai esimerkiksi tämä kello 9, niin ei sulla edes niin kuin 1 puolikas lyönti olemassa tai vajaa lyönti olemassa. Mutta sitten seuraava, kello 10. Muuten taas ihan sama. Kello 10 ja sieltä läpi. Ja lähdetään katsoa, että mitä sieltä tulee. Kyllä. Tuo alkaa olla niin kuin mun maksimisvingi jo, että en mä niin. Et toki se just, että Tai en mä tiedä, niin kuin itsestä tuntuu, että eikö tää ole suurin piirtein, vai pitäisikö tästä vielä mennä ylemmäs? No sanotaan, että sit kun sulla on vauhtia siinä, niin sehän voi olla, että se menee pikkusen pitemmälle. Joo. Mutta kyllä tuo niinku on se... Just. Et näinhän se voi olla, että jollekin se on. Joo. Ehkä sitten pitää ottaa jotkut muut kelloajat tai vähän eri tavalla niin kuin miettiä tätä, että on vaikka 1, 2, 3 niin kuin swingit. Kyllä. Että mutta tämä on yksi esimerkki, miten lähtee hakemaan niitä. Mutta niin kuin mä just sanoin tuossa, että mulla itsellä on ollut ennen se fiilis, että mä oon lyönyt täysiä, sitten puolikkaan täysiä ja sitten on ollut täys semmoinen kevyt. Että tää voisi ehkä olla just sitä, että mä itse nyt tässä, että tää olisi semmoinen täyskevyt kuitenkin. Että siinä, niin, kyllä. Että olisi vielä yksi semmoinen porras siinä välissä. Kyllä, näin mäkin ajattelisin.
pahainen lyönti. niin, jos Jopella nyt oli 5-vitonen ja 30, siinä on aika iso gäppi, niin kummalla ajatuksella siitä välilyönnin löisi vaikka 40-metrisen, niin hennommalla rytmillä vai sitten ajatella jotenkin 8,5 siitä välistä? No tässähän voisi ajatella vielä sen, että jos me otetaan se, sulla oli 5,2 toinen vetsi, eli me otettaisiin siitä nämä samat mitat, eli todennäköisesti me saataisiin sinne väliin nyt sillä 5,2 se 8 swingi, niin sehän todennäköisesti nyt tulisi sinne sen 30 ja 5 väliin. Eli se voisi sitä kautta hakea, eli mailaa vaihtamalla saada eri mittaista. Mutta sitten ehkä vähän se, että miten mä sitä itse ajattelen, niin sitten mä ajattelen se, että okei, 8 pikkusen pitemmälle. Eli mä lähden niin sitä kautta tekemään sitä, jos pitää tehdä eri mittaisia lyöntejä. No niin, siitä saatiin nyt 13 on, mutta katsoo vaikka noin 10 sakista tosta, että sieltä lähtee 80 ja 73 poissa ja sitten mitä on toisesta päästä 61 ja 63. Se on aika lailla tossa 7. Varmaan keskiarvo on joku 70, mitä se on, 71 ehkä. Niin, jonnekin siihen 70 niin paikkeille se alkaisi tulee. Kyllä. Ja oliko niin, että sulla on niin 2 vetsiä, 5,6 ja 5,2? Joo, mutta tälle kaualle on niin hankinnassa, tai ollut tulee jo viime kaudella niin hankinnassa ollut, että menisi 50, 54, 58, koska mulla sitten menisi noiden muiden rautojen kanssa. Että mulla on ehkä suuri ongelma just siinä, että kun mä lyön pizzeriin semmoiseen 125 ehkä täydenvedon, niin sitten 5,2 ja sen välissä on kaikista suurin käppi. Että... Joo. Se on aika hyvä yleensä, että jos sä oot niin kun hyvällä tasolla pelaava, niin että olisi se 3 vetsiä. Ja sitten jos ajattelee, että meillä on ne 3 vetsiä ja meillä on niihin niin kun 4 mittaa, siis 3 vajaata plus se täys, niin mehän saadaan niin kun 12 eri mittaa 3 vetsillä tehtyä. Eli alle 100 metriin niin me saataisiin jo aika hyvä kattaus niin kuin erilaisia lyöntejä ihan jo siis näillä 3 eri backswingin mitalla ja sitten mailaa vaihtamalla. Mutta tokihan tämä voisi tehdä niin kuin kaikille mailoillekin sen, että sä tiedät, että jos pitää nyt lyödä jostain puun ali niin paljonko lentää milläkin mailalla tai näin. Niin. Joo. Mutta sitten seuraavaksi, niin kun me ei nyt niitä käydä tässä läpi, mikä sulla olisi seuraavaksi, niin 5,2 koura ja sama juttu, saisit niistä ne mitat. Ja sitten vaikka kannattaa ihan paperilla laittaa ylös, niin sitten sä tiedät sen. Ja tosiaan se carry-mitta aina ja sitten toki vähän niin kuin kesällä pelissä niin pitää sitä greenin nopeutta niin kuin säätää sitten siihen mukaan, mutta tiedetään paljonko meillä lentää sitten milläkin mailalla. Kyllä. Ja sen niin kuin huomasin, että kun oltiin tuossa tammikuussa siellä Espanjassa ja oli vähän toi swingi muuttunut talven aikana, että ne edellisen kesän puolikkaat niin ei ollutkaan enää tämän kesän puolikkaat. Että ei menty samoja mittoja, että useamman kerran mentiin aika reilusti pitkäksi greenistä sen takia, että lyötiin niin kuin semmoista. Että tää on kyllä oikeastaan ennen kautta jokaiselle pelaajalle hyvä tehdä tämmönen tsekki, että tää on nopea tehdä ja sitten lähteä sitä, niin kuin, sitä ajatusta. Tämä golfi on kuitenkin niin paljon sitä pelkkää ajatusta. Että... Kyllä. Ja sitten mitä tuossa juteltiin, niin ihan hyvä myös niin kuin siis kehon hallinnan treeni, tekniikkatreeni, että kuitenkin vetsilyönnithän on niin kuin pienempi liike vaan siitä isosta swingistä, niin sä opit hallitteen myös sitä sun liikettä siinä, niin tosi hyvää treeniä myös ihan siihen niin kuin pitkään lyöntiin. Kyllä. Ei mitään. Se oli tommonen ja kyllä mä niinku itelle hyvää ajatusta sain, että mulla nyt menee suurin piirtein nuitte jokaisen portaan välissä on tommonen 20 metrin käppi, että mä oon tän koko talven oikeastaan 5-6 lyönyt täyttä semmoista 90 käriä suurin piirtein, niin se on, että nyt täysswingi löysänä on 70 ja siitä sitten 20
puotuksilla. Niin parin viikon päästä Puolassa nähdään, että miten toi. No niin, otettiin, Hekakin teki ton saman vetketreenin tuohon alkuun ja saatiin vähän mitat haltuun, niin lähdetään ottaan tämmönen par 3 kenttäkisa, eli en tiedä yhtään minkä mittaisia nyt on. Eka on 62 metriä ja kuka tekee ekana pöröä ja jos 2 tekee, niin 2 jatkaa. Ja juuri näin. Sitten, jos kukaan tee, niin. tulee nolovideo. Niin. Mutta lähdetään lyömään ja tilanteen vaativia mailoja ja lyöntejä lähdetään hakemaan. Ja tosiaan asetukset on se, että 3 metristä yhdellä putilla ja siitä ylöspäin sitten mennään, niin 20 metriä niin 2 ja sitten 3 sen jälkeen. Mutta ei mitään. No niin, hyvää peliä. Nyt on miljoona ajatusta päässä, kun käytiin vähän noita alkuasentoja sun muita pyörimisiä tässä. Niin Sekoitettiin tuo Jope lyönti tässä. 62 metriä. Lyhyeksi jäi. Siitä voi heti napsahtaa pokki. Mut siinä oli kiva. Ei toivottavasti. Siinä oli Jope kivan näköinen niinku rytmiikka. Taisi polkea sekin. Se tulee vielä ton mäen alas. Ei aivan Elä noiju. Oliko tässä pokilla mitään haittaa? Ei oo. Mutta jos sä teet, voi loppua Ei, mutta video. niin, tee pööri, niin ollaan ulkona. Saat yksin jatkaa loppuun Niin. vuoro. Ja pääset sä perille. Se on heti perä. Se ei oo 3,2. Ai. Mutta mekin voidaan tästä vielä laittaa. Niin, totta. Viereillä vaan. Kästetään Heka vähän siirtään tonne oikealle suuntiin. Eiköhän se riitä. Syytän sitten sua, jos Nyt olisi tyly Jope laittaa. Vaikka laittaa. Voi voi. Tuohan ihan chippinipaikka. Sehän on. Itsevarmuus silleen loistaa. Miksi ei jättänyt? Se olisi mennyt sisään. Se olisi mennyt donkkina kuppiin suoraan. Ei pitkä. Se tuli poki. Sillä on hyvä lähteä. Miten me tehdään? Sehän oli siinä. Sehän oli siinä. Joo. Se oli nopea. Ei mitään. Kiitos Sonja, kun tulit antaa hyvät tipsit ja Kiitoksia. näillä opeilla lähteä reenaamaan tosiaan. Lähdetään, meillä kohta aukeaa kausi, lähdetään käymään tuolla reissun päällä pikkusen. Sieltä tulee muuten videoita. Niin jo, sieltä tulee ainakin 2 videota, katsotaan tuleeko enemmän. Ja muihin someihin kans matskua. Siellä on Niinigolfi viimeinen
Winter Tourin osakilpailu menossa Mastersit ja katsotaan kuka nappaa viheriän takin päälle tai ketkä nappaa sieltä palkintopotin kuleksimasta. Niin kiitos kun katsoit video, ensi kertaan, moro!